Tultiinko mä täältä? Tarvittiin tulla. UI-äänet varmaan täytyisi tässä pelissä pistää mun vähän ehkä vaan vahvemmiksi, niin kuulee sitten, kun on niinku oikeesti painanut nappia. Kuvittelisin, että se on tuo terminaali. Centralisti, joka taisi olla keskushallinnon puolella. Tämä on periaatteessa dystopinen tää valtakunta. Avaruus tota noin niinku. Kävimme jo pinnalla. Voisimme mennä metrolla johonkin. Mitään tullattavaa lunta. Hissisimulaattori. Mut joo, jos viittis, niin pystyis niinku koko planeettaa tutkimaan, ja se on ilmeisesti tuolla ainakin proseduraalisesti tehty, että jossain saattaa olla myös jotain löydettävää, mutta välttämättä niinku hirveesti. Suurin osa sitä tyhjää ja tylsää. Ja juna tulikin sopivasti. Noniin. Pystyykö tässä istua? Ei pysty istua. Kaikki mieluummin vaan seisoo. Detailien taso on high, eli aika korkea tällä hetkellä, mutta ei ihan niin paras. Okei, lähdetään tohon suuntaan. Tai junan taas tehdä sen oma juttunsa. Toivottavasti. Ei ne avautunut. No, ei voi mitään. No niin. Päästiin Commonsiin viimeinkin. Tuossa on todiste. Ja mä huomasin, että tässähän on itse asiassa useampikin näkökulma tähän hahmoon. Voi first personista mennä tai sitten niinku
vähän kauempaa ja nappasin mukaan myös tommosen niinku evään sitten. Mä edelleenkin kyllä juoksen kun sanonko mikä. Joten niin niin. Mä kuvittelin, että mä pistin tän toggle. Mutta en mä sitten varmaan pistänytkään. Miten painata tätä kävelyä, mutta... Ei jostain syystä mennyt läpi toi... keybindi, että... Okei, eli F-ää painaa ja F-ää ja kakkoshiiren nappia painaa pohjaa, niin saa. siinä saa itse asiassa kypäränkin päähän helpommin. Joo, mä mietinkin, että mistä se tulee. Nyt voi olla ihan pukisuudesta kiinni, että... saa, kun hän toimii tän. Jaha, täällä on urheilua. Saa voi leipiä. Niin jo, avaruudessa on varmaan oikeesti pistettävä niin... vähän niinku huolta niin tos. Pidettävä huolta siitä kunnosta, että... ei oo vasta aivan rapistu. Siinä ei tälleen voi leipiä oo. What's inside that counts? Aha. En ihan usko välttämättä, että avaruudessa kaikki on aina tuoretta, mutta hey, voi ainakin kuvitella. Toi oli ystävällisempi. Joka alusta. Kipelyseinä. Promenaadi oikein. Ulkona on pimeätä ja kylmää. Kasveja. Jaha. Jaha. Täällä on kunnon disko. Jaha.
musiikkia. Niin baarissa ei varmaan saa juoda omia juomia. Joten mä tänään sen juoda sen nyt. Ja lappari baari. Syödä jotain jossain. Tietysti mulla on melkein täys. En ole kuolemassa ihan heti niin kuin minkäänlaiseen niin kuin janoon tai nälkään. Sain sen pistettyä. Vai joo sen ensiksi tyhjä. Se on jäätä. Nimi siis. Ahaa. No steakhouse. Tänne täytyy kyllä tulla syömään joskus. Hi, thanks for coming in. Vampire Burger. Näin voi käydä. Köhö.
Olisikohan mun vähän jotain tyylikkäämpää? Hehe. Niitä sä pystyy kokeilemaan päällekin. Katsotaan uudestaan. Okei, se maksaa aika paljon. Toiminut toi niinku... Pyöris kamera ympärin. Ainakin selkäpuolesta voisin sanoa, että toimii. Etupuolta vaan niin nähnyt tosta. Tää on vähän ehkä yhtiökorporaatti brutalismia liikaa. Toi tuntuu jotain vähän niinku Mass Effectin pupulta. No niin, tää näyttää kyllä ihan hyvältä. Hauskasti myöskin nää on. Housuja. Mulla ei ilmeisesti sitten ollut mitään vaatteita vielä. Mä kuvittelin, että mulla olisi teepaitoja sellaisia, mutta ei sitten ollut. Mä oon ostanut vaatteet, niin sen pitäisi ilmestyä ilmeisesti tänne näin, niin... johonkin. Thank you.
Tai sitten se on sitten, että pitää logata sisään uudestaan, että se näkyy se ostos. Voisiko neiti auttaa? No ei. Ei neiti voi auttaa näköjä. Global inventory. Joo. Teoriassa ne nyt pitäisi olla mulla jossain. Globaali inventorio. Se voi olla tietysti, se ei myöskään niin kuin päivitä mun inventaarioa hirveän nopeasti. Support equipment. Jaa. No mutta siis semmoista asiaa kuin kaivoslaaseri mä ehkä tota noin niinku... pääse. Ei meikäläisen tuloilla. Imperial Cuisine. Oh, selvä. Muutama kauppa, missä voi käydä. Täällä ei ollut ilmeisesti mitään. Joo, ei täältä mitään varmaan järkevää löydy, paitsi että mä voisin hampparin syödä. Good purchase. Hi, good to have you back. Voi vaikka syödä sen tässä näin. Hyvää synteettistä vihannesta. Ja leipää. Oli aika siistin näköinen kuin toi paikka kyllä, että... En yhtään ihmettele, että... On mennyt aikaa tehdä, mutta silti...
pinnalla päätyy tosta. No mennä ei ihan taida vielä olla. Kuitenkaan siis tota kunnon talvivaatteena. Jaha. Olin vähän sokea täällä on plaza kanssa, mikä on niinku erilainen paikka. No niin, nyt löytyy yhtiöparkki. Shubin Interstellar. Ja sitten mä ostan siihen kaivospään, niin... sen multituuliin. Ho. Vähän bugittaa. Tää on se mitä. Se on attachmentti. Noin. Eli. Voidaan periaatteessa niin kuin käsin kaivaa mineraaleja. Siellä on hirveästi, mutta sinä pääsee vähän niin kuin ehkä alkuun. Onneksi sentään. Sitten jotain väkivaltaisempaa voisi etsiä. Tässä onkin jo melkoista aseistusta. Ihan aluksi. Lasertykkiä jos jonkinlaista.
alukseenkin sais tässä näin niinku... Happea. Sanoisin, että ostokset on siinä niin sanotusti. Miksi mulla on? Kymmillisen pistoolin, niin... Niin mulla on 2 pistoolia jo. Energiapistooli ja sitten niinku ihan tota noin niinku... Tämmönen pultiheittejä. Mulla on näin monta näitä. Kasa näitä aseita. On niinku tommonen. Joka on tyyliin niinku joku aloittelijan pistooli. Tää on vähän tämmönen tyylikkäämpi. Ja sitten on tämmönen näin niinku... Vanhan ainakin. Jotain kartiokiväärin ammuksia pitää nyt ostaa sitten. Kymppimillisen pistoolin siis. Sanomassa, että ei ole, mutta onhan täällä.
No kiväärit ja noin niinku konepistolit on aika kalliita. Jos mietitään nyt tota hintaa vaikka, niin tää on nyt se mikä mulla oli, tää ballistinen 600. Jos hinta olisi indikaatio siitä, että kuinka tehokas se on. No okei. Okay. Arclightin toi pistooli on vähän kalliimpi. Ai siinä enemmän paukkuja tietysti. Myöskin. Mielenkiintoista. Seuraavaksi voisi kokeilla niinku... Ihan tehdä töitäkin jopa. Jos ottaisi jonkun keikan ja lähtisi tekemään sitä. Aika hyvin tulee rahaa näistä. Sain tän kartankin toimimaan. Niin meitä tän planeetan ympärillä on tosiaan kuita noin, mutta... Yhdeltä kuulta pitäisi hakea niinku paketti. Paketteja, 3 pakettia ja viedä ne niinku tänne Mikrotekille ja itse kuu. Joo. Kuulostaa ihan hyvältä. Mennään, lähdetään sitten tehtävää tekemään niin sanotusti. Ja. Tyylikäs lounge oli. Kauppakursseja. Okei, eli täältä nyt onnistuisi sitten niinku ostaminen ja myyminenkin. Hieno homma. No nyt löytyi kauppapaikkakin täältä. Se on vähän hankalassa paikassa. What can I do for you? En itse asiassa tiedä. It's fine. It's not like this is a really exciting job or anything. They ain't making spectrum shows about what I do. We're done here. Okei, eli täältä löytyis paketteja, jotka pitää sitten Mä mielestäni näin jonkun kantamassa noita noin niinku tavaroita, niin... Mä oon taas eksyny. No. Okei.
Okei. Melkoinen matka kuitenkin siis, jos nyt mietitään sitä, että mä ottaisin tuota paketin ja raahaisin nyt tän, tätä samaa reittiä metrolle ja sitten metrolla niin kuin avaruussatamaan. Ja avaruussatamassa mun pitäisi hakea mun alus ja sitten mun pitäisi tunkea se laatikko sinne avaruusalukseen. Siinä on aika monta välivaihetta pelissä ennen kuin pääsee edes lähteen lentoon. Sanon vaan. No, toivottavasti junat toimii. Joo, ja sitten niinku nää yöt ja päivät, ne kestää tää realistisen aikaa. Okei, nää on vähän pienempiä planeettoja kuin oikeesti. Mut silti kestää reilusti nää yöt ja päivät täällä näin, että meet johonkin, niin siellä on siankin yö. Tehän toi pomppi. Thank you. And please visit again. Ei sentään tullut mukaan. Joo, ja jos teillä näkyy tökkimistä, niin se näkyy mullakin, eli tää on aika... Ei ole mitenkään hyvin optimoitu peli tällä hetkellä. Ja niin, jos siinä menee aikaa. Eiköhän nähdä 06.
Oliks ne 06? Mä katoin, että on 04. Hee. Noniin, nyt töksästi oikein kunnolla. Hyvä puki. Kalliope on tossa noin. Mun täytyis varmaan jotenkin valita sinne kohde. Shubin Mining Facility SMC A8 Kalliopella. Okei. Okay. Track. Lentosuunnitelma on valmiina tämän jälkeen. Pyydämme lähtölupaa. Pitäisi opetella peruuttamaan näihin sisään tai jotain. Niin mun on niin tankata. Thank you. And please visit again. Toisella puolella planeettaa siis se kuutella hetkellä. Maisemat on ylhäällä.
pilvien kerroksen läpi. Mä kyllä kattonut kuinka iso planeetta tää on. Okei. Joo. Ase toimii. Rauhallista. Täytyy kyllä tankata jossain vaiheessa. Jossain huoltoasemalla. Hyperää, jolla täytyy matkustaa sinne kuuhun, koska sinne on kuitenkin matkaa, mutta... Aika korkealla ollaan, me varmaan pystyttäisiin jo hyppäämään, mutta... Okei. Okay. Ihmekään, ettei pystynyt tekemään hyppyä, kun menetettiin yhteys serveriin.